Käytätkö blenderia? Nyt tarvitaan sun apua. Blenderillä tekee tiukkaa kilpailla kaupallisten tuotteiden kanssa, ja nyt se kipeästi kaipaisi rahoitusta. Aikoinaan blenderin kehittäjä Ton Roosendahl myi yhtiöstä osakkeita 90%, jotta Blender pystyisi kehittymään. Roosendahl kuitenkin halusi, että Blender olisi avointa lähdekoodia. Tämä ei osakkeenomistajille käynyt. Ton perusti Blender Foundationin ja keräsi 100 000 USA-dollaria, jolla saisi ostettua yhtiön itselleen. Nyt kuitenkin ollaan siinä pisteessä, että Blenderin pitäisi pystyä kilpailemaan kaupallisessa ympäristössä ja parantamaan työkaluja, muun muassa tekoälyä ja Vulkan rajapintaa sekä paljon muuta. Vain 0,3% käyttäjistä lahjoittavat. Vuonna 2023 20 miljoonaa latausta, 2-4 miljoonaa kuukausittaista käyttäjää, 10 200 käyttäjää lahjoitti 3 miljoonaa dollaria, kun Autodesk ansaitsi samaan aikaan 50 biljoonaa dollaria. Jos sattuisi käymään niin, että tästä videosta tulee tuloja, lahjoitan ne Blenderille. Jos voit, lahjoita Blenderille, mikä tahansa summa auttaa. Jos et voi, yritä jakaa tietoa eteenpäin muille Blenderin käyttäjille. Tämä video oli tässä. Tilaa kanava, paina peukku ylös. Me nähdään seuraavassa. Moi!